Musta tuntuu, että nää on niinku mä ne polttarit. Niin. Jatkot. Mun Niero onnistaa mun sukka. Mä oon Nierin piileesemällä lattialla. Mä saan hierontaa! Missä on söpö? Kattokaa nyt! Sä saa mulle antaa Nierin. Sä saat hartia. Mitä? Tää on ihan hyvä. Ja selkänieru. Tää lopeta sut. Mä oon kuullut joskus, mä en tiedä miksi ja mistä. Mä en kuulua, kun mä kertaan sitä. Mä oon kuullut eri versioina. Tää kun kravaattit alkaa lähteä vähän tulleen hitomäärästi. Vähän luseen. Nää jatkut. Joo. Nier, sunkin pitää hieroa mun jalkoja. Ota toinen. Me vaihdetaan. Wow! Tää näyttää muuten rupea näyttää pikkuinen aika pahalta. Aika random kuin missä. Blondi kuin blondi. Poli. Mun Musiikki soike. sopii hyvin. We're in trouble. Mitä Linda? Wow. Ui. Niin, että jää vain toinen silmä. Kilokkaisuus! Älläks Nier? Ei.